Kiitoksia, Esa. Oli jälleen napakkaa ja todellista asiaa. Eli olen täällä siinä roolissa, olen töissä Seurakuntaopistossa asiakkuuspäällikkönä tällä hetkellä ja täällä siinä roolissa, että olen nyt mukana valmistelemassa kirkon lapsivetusten arviointia jo aika pitkään ja myös koulutan siitä jonkun verran. Eli edustan tässä kohtaa ehkä tätä meidän Evolut-kirkkoa, voi näin sanoa. Eli seurakunnissa on nyt parin vuoden ajan ollut voimassa tämä kirkkojärjestyksen pykälä, johon Esakin viittasi, joka näyttää tältä. Ja tässä pykälän laadinnassa tehtiin hyvin vahvaa yhteistyötä nimenomaan Esan kanssa, Tapani Kauppisen kanssa, joka on täällä THL, ja Maria-Kaisa Aulan kanssa. Eli tämä ei syntynyt ihan hetkessä, noin, mitä mä sanoisin, 5 vuotta asian kanssa painiskeltiin ja tähän sitten päädyttiin. Se, miksi lähdettiin hakemaan sitä, että saadaan tämmöinen lakipohja, säännöspohja tälle asialle, niin johtui siitä, että me uskottiin silloin, ja vieläkin mä uskon, että sen kautta saadaan tasalaatuisempaa toimintaa ja lapsivaltaisten arvioinnin jalkauttamista seurakuntiin. Se sudenkuoppa, mikä tässä lakisääteisyydessä nyt sitten on paljastunut, liittyy siihen, että aika paljon on painotettu tämän kahden vuoden aikana semmoiseen niin kuin hallinnollisen toimintatapojen viilaamiseen ja niihin liittyviin kysymyksiin. Ja siinä tuntuu välillä, että se lapsen etu jää ikään kuin varjoon ja sivuun ja pohditaan vain, että miten tämä asia kirjataan, jotta se menee oikein eikä tule valituksia. Mutta mä uskon, että me päästään tästäkin eteenpäin ja varmaan niin kuin tehdään lisämateriaaleja ja ohjeistusta vähän täsmennetään, niin se tavoite kuitenkin jossain kohtaa toteutuu paremmin. Nyt mä tein jonkun väärän liikkeen. No nyt. Kun lähdettiin tätä asiaa valmistelemaan, niin meille muotoutui nämä 4 tavoitetta. Ja tuo ensimmäinen tavoitehan sisältää sen lapsivaikutusten arvioinnin idean. Eli millä tavalla kirkon ja seurakuntien päätöksenteossa ja toiminnassa pystytään edistämään lapsen edun toteutumista. Hyvin vahvasti meillä oli yksittäisinä lapsivaikutusten arvioinnin sisältöön liittyvänä asiana lasten ja nuorten osallisuuden ja mielipiteiden huomioimisen vahvistaminen. Se kulkee yhtenä punaisena lankana tämän, voi sanoa, että lavatoiminnan sisällä kirkossa. Sitten meidän huomio siitä, jossain kohtaa, oliko se 2009 vai milloin oli lapsen oikeuksien sopimuksen juhlavuosi, niin ymmärsimme kirkossa, että lapsen oikeuksien sopimuksesta ei ole kauhean vahvaa tietoa seurakunnissa. Eli halusimme myös lisätä lapsen oikeuksien sopimuksen tunnettuutta. Ja se, mikä tässä on koko ajan kulkenut mukana, on se ymmärrys, että kaikki se, mikä toteuttaa lasten hyvää ja ennakkoarvioinnin parantamista, eli lapsivaikutusten arviointia, niin edistää myös kirkon omaa tehtävää. Eli tavoitteet nousee hyvin paljon myös kirkon omasta perustehtävästä. Siinä kohtaa, kun tämä säännös tuli voimaan ja alkoi näyttää siltä jo aikaisemmin, että se menee läpi, niin tuli hyvin paljon vastapuhetta tälle, että onko tämä tarpeen. Monet seurakunnan hallinnon ihmiset koki, että byrokratia tulee lisää ja minkä ihmeen takia sitä tarvitaan enää, kun sitä on jo niin paljon. Sitten se kysymys, että miksi juuri lapset, hämmensi varmaan meitä, jotka olimme pitkään olleet tämän asian kanssa tekemisissä, joka paljasti sen, että lapsen oikeuksista todellakaan ei ollut ymmärrystä. Ja ehkä semmoinen pieni väärinymmärrys siitä, että mistä on kyse, niin tuli tuon 3. kysymyksen kautta tai väitteen kautta, että eikö se riitä, että me käytämme jo niin paljon rahaa lapsiin ja nuoriin. Sehän on tosiasia, että kirkossa on hyvin vahva lasten ja nuorten toiminta resurssoitu sillä tavalla, että väittäisin, että noin 1/3 resursseista menee lasten ja nuorten toimintaan, mikä on hyvä asia, mutta sehän ei ole sama asia kuin lapsivaikutusten arviointi. Sitten oli myös sitä toista laitaa, eli toivotettiin lapsivaikutusten arviointi tervetulleeksi kirkkoon. Meidän, jotka
valmistelua teimme, niin meidän ymmärrys oli se, että kirkossa on erittäin hyvät onnistumisen edellytykset lapsivaikutusten arvioinnille. Eli pelkästään se, että kirkon itseymmärryksestä nousee hyvin vahva lapsen ja lapsuuden arvostaminen ja heikompien puolustaminen. Niin lähtökohta on ollut koko ajan hyvä. Kirkossa on kasvatuksen kehittämisasiakirjat, joissa sekä lapsivaikutusten arviointia että lapsen ja nuorten osallisuutta on hyvin paljon sanotettu ja korostettu. Ja myös se näkyy toiminnassa. Erityisenä vahvuutena on lapsiasiain henkilöt, joita on ollut noin 6 vuotta sitä toimintaa seurakunnissa. Eikä pidä väheksyä myöskään osaavaa kasvatuksen henkilöstöä. Niin kuin Esa tuossa mainitsikin, niin sellainen asiantuntijakaarti tekemään lapsivaikutusten arviointia on yksi tavoite, että saadaan kaikki se osaaminen käyttöön, mitä kunnissa, maakunnissa ja tässä kohtaa seurakunnissa on. Ja kasvatuksen henkilöstöllä on hyvin paljon sitä ymmärrystä lasten ja nuorten asioista. Ja myöskin heillä on osaamista selvittää mielipiteitä. Ja lisäksi on ohjeistus ja koulutukset. Tässä on koottuna ehkä nyt 3 kysymyksen taakse ne haasteet, mitä lapsivaikutusten arvioinnin jalkauttamisessa on tullut 2 vuoden aikana esille. Eli se kysymys, miksi lapsivaikutusten arviointia ylipäänsä tarvitaan, niin pitää sisällään myös haasteen, että miten saadaan lapsen oikeuksien sopimuksen tietoutta riittävästi työntekijöille ja luottamushenkilöille. Sisältää myös hyvin vahvasti asenteen tason muokkaustehtävää, jos sen näin voi sanoa. Eli tässähän on kyse on paradigman muutoksesta, toimintakulttuurin muutoksesta, joka auttamatta vie paljon aikaa. Eli ei tätä nopeasti voi tehdä, koska toimintakulttuuri muuttuu hitaasti. Itse olen ollut mukana 10 vuotta lapsivaikutusten arvioinnin kanssa jollakin tavalla. Ja huomaan, että muutos 10 vuodessa on jo tapahtunut, mutta ei me ollenkaan maalissa olla missään tapauksessa vielä. Sitten isona kysymyksenä on tämä ennakkoarvioinnin osaaminen, eli miten se tehdään. Ja me ollaan ehkä kirkossa nyt tämä 2 vuotta vähän jumituttu tähän. Eli miten se tehdään teknisesti, mikä on riittävää, miten se kirjataan, mitkä on eri vaiheet. Ja mä ajattelen, että tässä kohtaa on tietyllä tavalla myös ne mahdollisuudet. Eli opetellaan tekemään parempaa tietopohjasta päätöksentekoa. Opetellaan hahmottamaan, että on aina vaihtoehtoja. Eli tämä, mistä Esakin sanoo, tämä yhden vaihtoehdon kulttuuri, niin on hyvin vahva, varmaan yhtä vahva kunnan puolella kuin kirkonkin puolella. Ja se ei ole kauhean helppoa ollut hoksauttaa sitä, että aina on vähintään 2 vaihtoehtoa. Ja yleensä se 3. saadaan rinnalle kovin lyhyelläkin pohdinnalla. Sitten ymmärrys siitä, että vaikutukset ketjuntuu. Eli kun tämä päätös on tehty ja siihen liittyvät vaikutukset on arvioitu, niin siitä seuraakin jotakin, jota ei ole voitu ennakoida. Ja siinä on myös vielä paljon opeteltavaa. Ja sitten tämä selvityksen eri vaiheiden oikea-aikaisuus, joka alkaa hahmottua vasta sitten, kun sitä tekee riittävästi. Ja kysymys siitä, että ketkä tekee lapsivaikutusten arviointia, niin päätösten valmistelijat ilman muuta, mutta yhä enemmän alkaa näkyä sitä puhetta ja semmoista hyvää meininkiä, että mukaan otetaan myös muita. Ei vain johtavat viranhaltijat, vaan ne, jotka tuntee ja tietää asiasta parhaiten, myös lapset ja nuoret. Ja sellainen tosiasia, mikä seurakuntamaailmassa on otettava huomioon, niin seurakunnat on hyvin erilaisia. Eli meillä on seurakuntia, joissa on vain 5 työntekijää ja sitten on seurakuntayhtymiä, joissa on 100 työntekijöitä. Totta kai resurssit on myös hyvin erilaisia. Mutta varmaan päätösten mittaluokatkin on pikkusen erilaisia. Sitten vähän lisää lapsisia henkilöistä. Eli meillä on ollut noin 6 vuotta lapsisia henkilötoimintaa seurakunnissa. Ja toi määrä, paljonko lapsisia henkilöitä on tällä hetkellä, niin en saanut sitä selvitettyä ihan tarkkaan. Seurakuntia on meillä noin 400 ja mä veikkaisin, että noin 300 seurakunnassa on lapsisia henkilöitä. Mikä tarkoittaa sitä, että heitä on jo 100. Ja idea tästä on sellainen, että jokaisessa seurakunnassa olisi nimetty luottamushenkilö ja työntekijä, jotka toimii työparina. Ja pääsääntöisesti näin on tehtykin.
Ja tietynlaista tehtävänkuvaa on hahmoteltu, mutta tämähän ei ole mikään velvoite, eli tämä on hyvin vapaamuotoinen ja jokaisen seurakunnan sisällä sovittava toimintatapa. Mutta tämän kaltaisia asioita lapsisen henkilöt on tekemässä. Ja toimintaa tuetaan vuosittaisella seminaarilla. Ja sitten meillä on olemassa kirkossa työryhmä, joka koordinoi myös tätä toimintaa, ja Facebook-ryhmä ja nettisivut. Kirkossa tehtiin viime keväänä seurantakysely liittyen siihen, miten lapsivaikutusten arviointi on edennyt. Ja vastaajien määrä, kysely tehtiin kirkkoherroille ja vastaajien määrä oli 56, joten tästä ei voi tehdä ihan hirveän pitkällä meneviä johtopäätöksiä, mutta suuntaa antavia nämä tulokset on. Ja pitkälti vastaan sitä kokemusta, joka minulla itsellä on, kun olen seurakuntia kiertänyt. Me aloitettiin kysymällä lasten ja nuorten osallisuuden ja toimijuuden vahvistamisesta, eli lähdettiin jostain muusta tulokulmasta kuin hallinnosta, mikä oli pienenä vinkkinä sitten sinne vastaajille. Ja tästä näkee sen, että seurakunnassa on hyvin vahva toimintakulttuuri, jossa lapset ja nuoret on tekemässä ja suunnittelemassa yhdessä työntekijöiden kanssa. Ja se, mikä tässä ehkä semmoisena niin kuin erityisenä ilon aiheena on, että yhä useammassa seurakunnassa näyttää toimivan erilaisia lasten ja nuorten vaikuttajaryhmiä ja sitten myös on erilaisia työn tukemisen ryhmiä, jossa myös lapsia ja nuoria on mukana jollakin tavalla. Eli voi sanoa, että se on se lasten ja nuorten osallisuuden ja toimijuuden vahvistaminen menee aika monella eri polulla yhtä aikaa ja rinnakkain. Se, minkä tästä huomaa myös, mikä on myös mun oma kokemus, että seurakunnan kokonaissuunnittelun esimerkiksi strategiatasolla ei lapset ja nuoret kovinkaan paljon ole osallistuneet. Eli siihen on vaikeampi ollut löytää toimintatapoja tai siihen ei ole vielä herätty. Ja tämä osoittaa sen, että noin 2/3 seurakunnista on nimennyt lapsisen henkilön, mikä vastaa myös minun omaa käsitystä asiasta. Kysymys siitä, miten millaisia yhteistyökäytäntöjä lapsisen henkilöiden kanssa on, niin paljastaa semmoisen asian, johon me yritämme vaikuttaa mahdollisimman paljon, että jos ei ole sovittu mitään käytäntöjä. Eli aika monet seurakunnat ovat nimenneet lapsisen henkilön ja sitten jättäneet asian siihen, eikä ole sovittu, että mikä se yhteistyö on valmistelijoiden kanssa. Joka tarkoittaa sitä, että lapsisen henkilöillä on ikään kuin annettua vastuuta, mutta ei ole selkeästi määriteltyä vallan ja vastuun rajaa. Mutta siinäkin mennään eteenpäin. Pääsääntöisesti näyttää olevan niin, että asioiden valmistelija konsultoi lapsisen henkilöä, mikä on ihan hyvä tapa sekin. Se, mikä siinä on vähän semmoinen pullonkaula, on se, että valmistelija konsultoi liian myöhään. Eli siinä kohtaa, kun asia on jo asialistalla jollakin tavalla. Ja pitäisi pikkusen ehkä peruuttaa taaksepäin. Ne päätösasiat, joissa lapsivaikutusten arviointi on toteutettu, niin enimmäkseen on rakennushankkeita. Ja mun kokemus tästä 10 vuoden ajalta on se, että seurakunnissa ja kunnissa on ehkä helpoin alkaa toteuttaa lapsivaikutusten arviointia nimenomaan rakennushankkeissa, koska siellä elää jo valmiiksi siihen suunnitteluun liittyvät toimintatavat. Ainakin seurakunnissa on ollut pitkään tämmöinen tapa, että kun jotain lähdetään rakennushanketta suunnittelemaan, niin tulee käyttäjäedustajat mukaan, jolloin mukana on parhaimmillaan ollut jo pitkään myös nuoria ainakin, jos ei ihan lapsia. Ja luottamushenkilöiden kautta myös perheiden ääntä on kuultu. Se, mikä ilahduttaa, on virkojen täyttöön ja lakkauttamiseen liittyvät lapsivaikutusten arvioinnit, eli niissä on lähdetty myös tekemään toisella tavalla, eli toimintakulttuuri on alkanut muuttua. Ja strategiatasollakin edetään varmaan parempaan suuntaan koko ajan. Tämä kysymys, että ketkä osallistuu lapsivaikutusten arvioinnin tekemiseen, paljastaa ehkä myös kyselyn laatijoiden, eli minä mukaan luettuna, pienen ongelman. Eli me emme ole edes kysyneet, osallistuuko lapset ja nuoret. Eli me on lähdetty hyvin hallinnon näkökulmasta liikkeelle. Ja
tässä ehkä vähän itsestäänselviä asioita, eli valmistelija osallistuu, johtavat viranhaltijat ja lapsiset henkilöt. Mutta se, minkä tämä paljastaa, on se, että luottamushenkilöt ei ole kauhean aktiivisesti mukana asioiden valmistelussa, missä tullaan vähän samaan kysymykseen kuin, että miten voidaan lisätä lasten, nuorten ja perheiden osallisuutta tässä kohtaa. Kysymme suoraan, että minkälaista tukea tarvittaisiin, ja se oikeastaan ilahduttaa, että näyttää siltä, että tukea vielä tarvitaan, koska sehän kertoo siitä, että on kehittymisen edellytyksiä. Osa kokee, ettei tarvi enää lisää ohjeistusta eikä apua, ja sekin voi olla ihan todellisesti kuvata sitä, että osaamista on jo. Nimittäin itse kun olen kouluttanut lapsipoliittista arviointia aika paljon, niin huomaan sen, että osaamista on, mutta sitä ei tunnisteta. Ja sitten on olemassa osaamattomuutta, että oikeasti ei osata tehdä ennakkoarviointia. Mutta siihen tunnistamiseen, oman osaamisen tunnistamiseenkin tarvitaan vähän apua. Ja tämä kysymys, että minkälainen arviointi on riittävä, niin kulkee yhä yhtenä isona kysymyksenä. Ja kuten Esakin tuossa omassa esityksessä sanoi, niin ei voida määritellä tarkasti, minkälainen arviointi on riittävä. Se on niin tapauskohtainen. Tämä dokumentoinnin kysymys on tullut vähän yllätyksenä, että se on niin vahvasti ollut kysymyksenä esillä. Siinä on taustalla sellainen pelko, että kun tämä on lakisääteinen kirkossa, että jos ei tehdä oikealla tavalla, niin tulee valituksia. Tämän 2 vuoden aikana ei käsittääkseni yhtään valitusta ole tullut, eli pelko on siinä mielessä ollut turha. Ja mua ilahduttaa se, että osa ilmaisee sen, että ennakkoarviointiin tarvitaan oikeasti apua. Jos nyt kootusti jotain sanoisi tästä 2 vuodesta, niin tämän kaltaisia onnistumisen askeleita on tällä polulla otettu. Lapsiasia henkilöt on ihan hirveän hyvä resurssi seurakunnissa. Eli kyllä täytyy sanoa, että se viisaus, joka silloin oli 6 vuotta sitten, että lanseerattiin, niin se on tuottanut nyt hedelmää ihan yllättävälläkin tavalla. Se, mikä itseäni on ilahduttanut, on se, että yhä useampi tunnistaa vaikutusten ketjuntumisen. Eli päätöksillä on vaikutuksia sen asian yli, mitä just nyt käsitellään. Ja mä ajattelen niin, että kun kerran on tajunnut tämän, että miten vaikutukset ketjuntuu, niin se alkaa tulla osaamiseksi saman tien. Eli osaa katsoa ennakkoon asioita ihan toisella tavalla. Eli nämä on semmoisia oivaltamisen kohtia ollut koulutuksissa. Seurakunnassa ja kirkossa on myös lisääntynyt erilaiset lasten ja nuorten vaikuttamisen foorumit. Paitsi seurakuntatasolla, jossa on erilaisia vaikuttajaryhmiä ja näitä niin sanottuja tukiryhmiä, niin mielipiteen selvittämisiä ja yleisselvityksiä on lähdetty tekemään. Ja on valmassa valtakunnalliset suomenkielisen ja ruotsinkielisen puolen tämmöiset nuorten seminaarit ruotsinkielisen puolelle ihan kirkkopäivän nimellä. Ja leiritoiminta, joka seurakunnissa on erityisen vahvaa, siellä enemmän on menty siihen suuntaan, että työntekijät ovat mahdollistajia ja lapset ja nuoret toteuttavat itse. Eli työntekijöiden osaaminen siinä on lisääntynyt. Ja kyllä sen huomaa nyt, että sen päätös siitä, että lapsivaikutusten arviointi on lakisääteinen, niin se on alkanut lisätä eri toimintamuotojen ymmärrystä siitä, että myös heidän toiminnassaan täytyy lapsivaikutusten arviointia tehdä. Esimerkiksi diakoniatyö ja siellä erilaiset päätökset, perheneuvonta, rakentaminen niin edelleen. Ja kaikki ne strategiaprosessit, missä itse olen nyt mukana, niin ovat paljastaneet sen, että seurakunnan työntekijöillä ja päättäjillä on kykyä nähdä se, että millä tavalla lapsivaikutusten arviointi on strategian jalkauttamisen työväline. Eli ei se ole mitään ylimääräistä eikä lisää, vaan se auttaa tekemään sitä, mikä on muutenkin jo työn alla, jolloin se tuottaa sen myönteisen kokemuksen, että hei, tämähän on ihan hyvä juttu. Ei itse tarkoitus, vaan edistää sitä, mitä tavoitellaan. Ja tätä kohti myös seurakunnissa ollaan menossa. Lapsiystävällinen maakunta, kunta ja seurakunta
on yksi lapsivaikutusten arvioinnin tavoite. Eli samojen lasten ja nuorten kanssa tehdään töitä, joten kaikki voi lapsivaikutusten arvioinnin kautta lisätä myös tätä lapsiystävällistä toimintakulttuuria. Mikä ehkä tässä LAPE-hankkeessa nimenomaan nyt on se yhteistyökohta. Tässä on muutamia linkkejä, joita voi vilkaista sitten tarvittaessa. Ja tässä kohtaa sanon kiitos. Kiitos, Hanna. Nyt saa Hannalle esittää jonkun kysymyksen tai kommentin tässä kohtaa. Lassi Köppä Väestöliitosta. Olisin kysynyt, että onko selvitetty, että miten paljon ne päätökset ovat muuttuneet niissä seurakunnissa, joissa tämä vaikutusten arviointi on otettu käyttöön verrattuna niihin, jotka jatkavat perinteisillä tavoilla? Tämä on hyvä kysymys ja ei ole selvitetty. Ja tämä kysymys pitää sisällään sen minunkin käsityksen, että jossakin seurakunnissa mennään ihan entisellä vanhalla toimintakulttuurilla. Mutta tämän kaltainen selvitys voisi olla hyvä tehdä. En tiedä, kuinka moni seurakunta suostuu vastaamaan, ettei me toteuta lakia. Eli se voi olla yksi selvityksen pullonkaula. Lassi Kilpanen Lahdesta. Mä olisin kysynyt vaan ihan käytännön asia, että tuossa on erinomaisia niin kokemuksen perustuvia yhteenvetoja tuosta lapsivaikutusten arvioinnin historiasta teidän kohdalla, niin onko tätä materiaalia mahdollista saada käyttöön? Siis nämä diat ilman niin, muuta saa käyttöön. Just, se oli se kysymys. Silloin oikein. Kiitos. Oliko vielä? Sitten voidaan mennä eteenpäin.